Your time will come if you wait for it. If you wait for it, it's hard. Mikähän tää on? Onks tää joku bugi vai miksi mä hohdan? Jep, se on bugi. Pitää vaihtaa hahmoluokkaa johonkin muuhun ja sit se katoaa. Hei, mä hohdan. Mä olen mystinen hopeinen diskomies. No et sä muille hohda vaan itsellesi. No se riittää, mä olen silti mystinen hopeinen diskomies. Mä olen mystinen hopeinen diskomies. Mä olen kieltäen lipova diskomies. Mä olen uuden Englannin nahkamies. Aina ilosta syntyvä uudestaan. Miten Ei. se mansikka yrittää tää? Joka ikinen kerta kun ottaa hiilisalvan esiin, se joku ampuu naamaa. Mäkin vetä sitä yli. Are they not recording? Are you recording? Crashi kyseiseltä sillalta. Oi, siellä on. C4. Ne on vissiin. Run away! Just kartalta vaan näkyy semmonen punainen iso möykky lähtee sitä siltaa pitkin. Joo. Oissa... Oh. Mitä ei kyllä tulekaan? Minne ne jäi? Kuoli kaikki vissiin. Mä katsoin, Ei että se kyllä. Max Crash oli siellä A-pisteellä. Mä olin jättänyt C4 sinne, mä räjäytän sen, mä tapaan yhden oman. Words. Mitä tuhoutuko se Max Crash? Kyllä se taisi. Vaikka mansikka sun galaksi tuhoaa mun tän Spawn Beaconin toimivuuden. Päällä. No joo, joku oma äsken tuli jo mua päin. Ja se olin minä. Sinäkö Jep. Sinäkin, Smokki. menit Sanleyt suoraan mun alapuolelle? Mun nähdäkseni ne tippuu musta ohi. Okei, joo. Mä en nimittäin vaan näe susta ku pikkasen, niin mä ajattelin, Älä että oot huoli, se mä mun oon alapuolella. ammattilainen. Ai jaa, Hieman okei. olette erillänne. Katon Jos mä laskeudun suoraan alaspäin, niin osutaaks me? Osutaan. Älä laskeudu. Mut joo, kato, ei ne tipu mun päin, no niin tässä on hyvä, me on nyt oikein hyvin sijoitunut. No niin, nyt me ollaan hyviä. Ollaan kaikki ilmailualan ammattilaisia. Nyt on tarpeeksi pinta-alaa ampuu plankkannella alas, kun on iso kohde. Aksi tulossa alta. Ei meitä kukaan näe, me ollaan hyvin piilossa. Ei tule. Kukaan ei näe eikä kuule meitä, Mansikka, high five. mutta... No niin, siellä sä oot. X-Pack. All squads redeploy to galaxies. We're heading over some new platoon waypoint marked by High five! Woodman ASA Elite Labs. Mitä noin tehdään? Mitä? Tuo oli täydellinen. No Siipien näytä mulle nyt siipien kerran, jaa, sä rupeat niinku hifistelee Hei, ihan ette nyt kunnolla. hajota galaksianne. No hyvä on. Älä nyt, meillä on kuitenkin vielä yli puolet helttejä. Ja... Kolme valasta. Hilluu taivaalla. Tänne Mansikka, A-pisteelle. peruta vähän ja laskeudu hiukan alemmas. Niin sä oot samaa tasoa kuin me.
Ja Vaskasella tässä justiinsa siis, että tietääkö ne samaa mitä tuossa Mokki tietää, koska tähän mennessä ne ei näytä Ja sit mä tuun sun päälle. Noin, nyt käännä. Excellent. Tää on muuten oikeassa aika hieno muodostelma. No tää on kyllä kieltämättä. Voisinpa melkein sanoa Illuminati. Ark-Rideri tulossa. Se on sitten enemmän jotain randomeita, jos ne hyökkää tänne. Southern Deeputin Takkostoragen puolustivat Fort Drexleria ja ottivat ton Gun Eastern Gate House. Ja tällä hetkellä ne on valtamassa Kieran Stationia vielä myöskin